Moikka! Nyt esittelyssä Sony A7S III kameran 10 parasta ominaisuutta meikäläisen mielestä. No, tärkeä ominaisuus on tietenkin se, miltä kuva näyttää, ja tämä on entistäkin dynaamisempi. Tuossa S2 se oli 12 aukkoa se dynaaminen alue, tässä se on 15 aukkoa, ja kun tuota materiaalia kattelee ja käsittelee, niin sen todella huomaa. Eli todella hyvän näköistä kuvaa, ja sitten itse tykkään kyllä tästä Sonyn värimaailmasta, joka ainakin omaan silmään sopii paremmin kuin joillain kilpailijoilla. Sony A7S III on varustettu uudella 12,1 megapikselin full frame kennolla, mutta nyt se on taustavalaistu, eli se on entistäkin valotehoisempi, ja sitten toisaalta myös se lukee sitä nopeammin, eli se vähentää rolling shutter-efektiä, joka rolling shutter-efekti on siis se, jos sä käännät kameraa nopeasti sivulta sivulle, tai joskus joku objekti menee, juna tai metro tai joku tämmöinen menee nopeasti siitä, niin se vääristää sitä kuvaa, mutta tää lukee nyt entistäkin nopeammin, ja silloin ei tule sitä vääristymään, eli todella hyvä käyttää kaikin puoli. Ja sitten jotkuhan puuttuu tähän megapikseliasiaan, mutta se ei ole suoraan verrattamassa, että jos on paljon megapikseleitä, niin kamera olisi jotenkin parempi, vaan kenno on suuri, täydenkoon kenno, pikselit on isompia ja sitä kautta ne on valotehoisempia. Sitten puhutaan ihan tästä videolaadusta, ja nyt tässä aikaisemmin pystyi 8 bittistä, mutta nyt on 10 bittistä 422 videota, joka antaa todella paljon mahdollisuuksia siinä vaiheessa, kun se viedään edittiin, halutaan säätää sävyjä ja sun muuta, niin siellä on oikeasti sitä informaatiota, joka mahdollistaa sitten paljon vapaammat kädet siihen jälkikäsittelyyn. Tämä kamera kuvaa 60 kuvaa sekunnissa 4K täydellä kennolla, ja ihan pikku kropilla sitten mennään 120 kuvaa sekunnissa, ja sitten HD-tasoisena pystyy kuvaamaan 240 kuvaa sekunnissa, ja antaa hyviä mahiksi esimerkiksi musavideoihin, mainoksiin, mihin tahansa haluat saada hidastettua kuvaa, niin tällä kameralla se kyllä onnistuu. Kolmantena ominaisuutena haluan nostaa esille automaattitarkennuksen, ja se on aivan loistava tässä kamerassa, eli 759 tarkennuspistettä. Se on säädettävä se tarkennusnopeus, eli videossa aina ei ole tärkeää olla, että se on nopea, vaan että se on sellainen luonnollinen, ja sitten se pystyy tarttumaan ihmisen silmään tai se eläimen silmään, jolloin se pysyy todella hyvin fokuksessa, eli tällainen dokumentaarisessa kuvaamisessa todella hyvä, kun tässä on nyt tämä kosketusruutu, sä voit painaa sitten eri paikkoihin tätä tarkennuspistettä ja saat silloin hyvin tällaisia fokuspulleja, eli fokuspisteen vaihtoja, tai sitten voit pistää seuraamaan jotain tiettyä kohdetta siinä, niin äärimmäisen hyvä automaattitarkennus. Neljäs ominaisuus on kuvanvakautus, eli tässä on 5 akselin kuvanvakautus, siis älyttömän hyvä siihen nähden, että sä et käytä gimbaalia. Esimerkiksi jossain blogikäytössä, varsinkin jälleen tämä näyttö, mistä puhutaan kohta lisää, kun sä pystyt sen kääntämään ittees, niin se menee käsivaralla todella näppärästi, tai jos sä tuolla kadulla kuvailet jotain, niin saat oikeinkin hyvää kuvaa tehtyä sillä tavalla. Eli kuvanvakautus erittäin hyvä. Hyvälläkään materiaalilla ei tee mitään, jos se sitten saa talteen, ja tässä A7S III kamerassa on ratkaistu sille, että on 2 muistikorttipaikkaa, ja tässä voi käyttää kahdenlaisia kortteja, eli tällaisia ihan perus SD-kortteja tai sitten CF Express tyyppi A-kortteja. Halutessaan voit tallentaa samaan aikaan molemmille korteille samaa tavaraa, eli sä pystyt tekemään tässä backupin, eli varakopion samalla, ja sitten laittaa sen todella hyvän talteen, koska mikään ei ole niin stressaavaa kuin jännitellä, että onko mulla kaikki tallessa. 6. puhutaan akusta, ja kyllä se on aina ollut oikeastaan vähän haasteena näissä A-sarjan videokameroissa, koska video vie paljon akkua. Itsekin on tottunut siihen, että on paljon vara-akkuja mukana, mutta nyt Sony sanoi, että 60% enemmän olisi potkua. Se on 95 minuuttia jotain 4K-videota normaaliolosuhteissa, ja kuvattiin justiin yli tunti 4K:ta tuolla pakkasessa, ja pakkanenhan on kaikille akuille tosi haastavaa, eli akun kesto on erittäin hyvä, ja se osaltaan parantaa tämän kameran käytettävyyttä. Pakkasesta siirrytään sitten ylikuumenemiseen, eli siitä saakka kun järkkärit on käytetty videokäytössä, niin ongelmana on ollut ylikuumeneminen, ja aina kun mennään korkeampiin resoluutioihin, niin sitä enemmän tulee ylikuumenemista. Mitä enemmän kuvataan hidastusta eli ylinopeudella, niin sitä enemmän ne kuumenee. Pakko sanoa, että joillain kameroilla niin se ylikuumenee aiheuttui sitä, että 4K-videota kuvatessa niin joku alle 10 minuuttia niin rupeaa jo lämmöt ole niin korkeat, että menee vikatilaan. Tällä kameralla tätä ominaisuutta on parannettu. Itse en huomannut
mitään ongelmia tämän lämpenemisen kanssa, eli siinäkin mielessä niin erittäin hieno parannus tähän kameraan. 8. puhutaan designista, ja tämähän on ihan taattua Sony designia, eli itse on tottunut käyttämään näitä Sonyn kameroita, niin kaikki napit löytyy niille kuuluvilta paikoilta. Vähän tää on tukevampi, vähän isompi, ja se itse asiassa toimii hyvin, kun on vähän isompia linssejä, niin tää on niinku sopusuhtainen ja mukava käyttää. Tää on nyt entistäkin paremmin pöly- ja vesisuojattu, mikä on tietysti aina hyvä. Liittimiä löytyy hienosti, nämä perusliittimet, mutta se mistä on tyytyväinen, niin täältä löytyy täyskokoinen HDMI. Et kyllä miellyttää nämä pienet muutokset myös tässä designipuolella. Ja paino on tosiaan se vajaat 700 grammaa pelkällä rungolla. 9. iso asia, eli osittain designia, osittain käytettävyyttä, kosketusnäyttö. Eli aikaisemmin ei ollut kosketusnäyttöä. Tämä on tällainen vielä kääntyvä, eli hyvässä suojassa silloin, kun sitä ei käytetä. Tässä kun sitä käyttää tässä sivulla, niin sit on mahdollinen taitella halutessaan suuntaan tai toiseen. Gimbaalilla käytettäessä yleensä gimbaalin keskitanko meinaa tulla siihen eteen, niin tää on hyvä, kun se on tässä sivussa, ja sitten toisaalta sä pystyt kääntämään se myös tähän suuntaan, jos oma naama miellyttää, eli tämmönen logityyppinen, tai freimaat sitä tähän suuntaan, mutta erittäin hyvä. Ja siihen kun yhdistää vielä, että se on kosketusnäytöllä, sä pystyt käyttämään valikkoja sitä kautta, mutta sitten yhtä lailla fokuspistettä laittaa sen fokuksen träkkäämään sun muuta. Kosketusnäyttö, isot peukut sille tai iso etusormi, ihan miten vaan. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on sitten nämä valikot. Aikaisemmin näissä Sonyn kameroissa tämä valikkojärjestelmä on ollut ainakin itselle vähän sellainen epäintuitiivinen, eli se oli poikittain, et oikein nähnyt, oli vaikea muistaa mikä missäkin oli ja se oli vähän hajallaan. Nyt tämä uusi systeemi on todella hyvä, eli nämä menee pystysuunnassa, sä näet kerralla mihin se menee, ja siihen kun yhdistetään se, että se on kosketusnäytöllä, ei tarvitse täältä räpläillä, niin on todella paljon helpompi, nopeampi käyttää, ja siihen kun lisää sen, että tekee sen My Menu-vaihtoehdot, niin sieltä sä pääset todella nopeasti ja helposti käyttelemään. Kokonaisuutena erittäin hyvä kamera, on käyttö sitten musiikkivideot, mainokset, vloggaus, hääkuvaus, mihin tahansa, eli pystyt ottaa stillejä, pystyt kuvaa erittäin laadukasta videota, erittäin valotehoinen, on laitettu lisää pölyjä, veden suojausta, stabiloinnit, käytettävyys. Kaikki on mennyt ison harppauksen eteenpäin ja nyt kannattaa käydä sony.fi-sivulla tutustumassa tai sitten lähimmällä jälleenmyyjällä ja ei muuta kuin Sony A7S III hankintaa.